Moi. Mä jumitan erittäin paljon. Mä kuvaan tämän videon mun puhelimella, koska mä en jaksa tota mun kameraa tällä hetkellä. Plus mä en tiedä missä sen laturi on ja sitä nakku loppui ja... Kyllä se laturi on jossain. Mä löydän sen vielä joskus. Mutta nyt on kesäkuun viimeisimpiä päiviä ja olisi aika kuvata kesäkuun suosikkivideo. Joten... Niin. Mun mielestä on niin outoa, kun aina kun mä kuvaan mun kameralla, mun kamerassa ei ole kääntyvää näyttöä, eli mä en voi tuijottaa itteni. Siis, mutta kun mulla on tämä puhelin tässä, mä oon silleen... Mä näen itteni tästä koko aika. Ja niin. Nyt mulla on pakko mennä kattoo mun hiuksia. Kun ei näe oikein niinku. Ei ihan toimi. Mun olisi tarkoitushommaa hyväkin. Ihan kunnon videokamera. Että mä aina vaan tuolla mun järkkäreillä, koska autismi. Plus se oli tyyli oikeesti joku maanantai-kappale silloin kun mä ostin sen. Et joo, se on tökkinyt ihan sikana, että se pitää aina sammuttaa ja yrittää takkuviin sitten avaa sammuttaa ja kaikkea. Se on ihan kivaa. Aloitetaan siitä, että mulla oli synttärit nyt kesäkuussa. Kesäkuun 17. päivä. Ja no... Mä en tiedä... Olihan se ihan kiva, että mulla oli synttärit, mutta mä en kyllä tehnyt yhtään mitään. Mä vaan istuin tietokoneella ja pelasin. Mä en mennyt mihinkään. Ei vaan mä... Itse asiassa kävin mun kaverilla. Juha. Mä kävin kaverin kanssa silloin kylällä, joo. Me mentiin syömään herneitä ja maansekoitunkin puistoon ja oltiin autista ja... Kuten aina. Toinen kesäkuun suosikki on se, että oli juhannus tietenkin. Juhannus oli kiva ja mä olin juhannuksena kavereiden kanssa ja... Niin. Koska no, mä olisin varmaan mennyt mökille muutoin, mutta kun siellä on remontti, niin mä en halua olla siellä tiellä sitten niinku ja... Ei vesikään nyt kauhean lämmin tullut juhannuksen kuulemma. Vaikka silloinkin, tai siis silloin paistoi aurinko erittäin paljon ja oli lämmin ja... Sen sellaista, mutta... Mut juhannuksena olin jo tosiaan kavereiden kanssa ja mentiin kattoo kokkoa ja kaikkea tämmöstä, että... No, ihan perus, mut ei päässyt uimaan. Vaikka mun mielestä juhannuksen kuuluu se, että mennään saunoja kattoo kokkoa ja uimaa ja kaikkea tämmöstä. Tai niinku järveen uimaan tälleen, mutta... Ei ollut järveä. Käytiin vaan sit kattoo kokkoa ja saunomaan tälleen. Seuraava kesäkuun suosikki on se, että mä sain uuden tietokoneen. Jes, viimeinkin siis. Tää mun edellinen kone on ihan kamala. Tai siis kun se on niin vanha, se tökkii niin paljon, että mä en jaksa elää sen kanssa. Niin mä sain sitten tässä uuden niin synttärilahjaksi ja tää maksoi. Olikohan 900 € ehkä. Kesäkuussa mä oon myös pelannut paljon justiinsa senkin takia, että mä sain uuden koneen, niin tällä on paljon kivempi pelata kaikenlaisia pelejä. Just latasin Steamista ihan sikana pelejä, pelejä oikeastaan. Plus nyt on Steamin kesäalet ja mä oon vaan silleen... Rahaa, please! Pelannut paljon kesäkuussa uuden koneen myötä ja niin. Joka myös johtaa siihen, että kesäkuun yksi suosikeista on ollut valvominen. Koska, no, ei sillä ole mitään syytä. Valvominen on kivaa. Ja jos kaikki kaverit valvoo, niin... Ei se ole kivaa, jos vaan yksin nukkuu, kun kaikki muut pitää hauskaa, sit sä oot ite vaan silleen... Ja sit kaikki nukkuu päivällä, kun sä olit edes silleen, missä kaikki on? Joo, me valvottiin viimein. Ai, no, mä nukuin silloin. Niin, mä en oikein tiedä. Niin, mä oon tullut paljon valvottua. Mulla on vaan se, että aina kun mä valvon, niin mä valvon sit niinku paljon. No viimeksi kun mä valvoin 55 tuntia. Et kyllä se on aika paljon. Et mä niinku... Mä en saa nukkua päivällä, niin sit mä oon vaan silleen... Okei. Joo. Et jos mä valvoin nyt tässä ihan lähiaikoin joku... Molemmilla kerroilla joku yli 50 tuntia. Ja toisella kerralla 55 ja toisella kerralla just joku 50 tuntia, mutta... Ei kai siinä.
kesäkuun viimeinen suosikki on se, että mä ostin tai hommasin pari uutta julistetta, jotka mä tosiaan länttäsin tänne mun seinälle. Ja täällä on, taustalla varmaan näkyy, täällä on ennestäänkin jo erittäin paljon julisteita ja kaikkea muuta turhaa. Ja mä toissapäivänä laitoin nää kaikki uuteen järjestykseen, että mulla oli no tossa ei näy. Eipä mulla muuta, että tässä oli mun kesäkuun suosikit ja mä tiedän, mä oon lahnannut koko tän kesäkuun ihan sikana. Vaikka no, mä olin juhannuksella kavereitten kanssa ja niin, mut muuten mä oon vaan lahnannut ja kuollut. Tai no, mä oon kuollut sisältä. Mä en jaksa itteeni. Mä oon sitten heinäkuun suosikki videossa, koska mä tuskin teen mitään muuta yhteen ensi kuussa ehkä. Mä en tiedä, kun mulla on toi kameraongelma, niin mä oon vaan silleen, kiitos kun katsoitte tämän videon ja nähdään sitten heinäkuun suosikeissa. Ja muuten, mä olen tulossa Prideen nyt viikonloppuna, heinäkuun ensimmäisenä viikonloppuna. Tulen kulkueeseen ja puistojuhlaan, että nähdään siellä. Jee, hei hei!